Tervetuloa Sipa Jätkäpalle. Tällä kertaa opetellaan käymään sätkää amiskyykyssä ja ihaillaan mitä tänne vanha Pemarinrauta ruostuu silmissä täällä Suomen talvessa. No ei nyt sentään. Näistä meidän lukkoperäkonversioista tullut niin paljon kysymyksiä, niin tehdään tänne lyhkäinen video, että miten nämä on oikeasti toiminut. Ja varmaan eniten noista lukkoperäjuttuista on kysytty, että miten tämä E39 tehty tämä Racing Tipsin konversiosetti toimii ja pitääkö se, niin joo ja ei. Kyllä se siis pitää, tai siis piti silloin kun mä kerkisin about pari kuukautta ajat täällä Kuivalatielle, mulla olisi nyt 2.5 alla tässä näin ja kyllä niillä pystyi donitseja pyörittelemään ja hyvin, että kyllä silloin toimi tuo lukkoperä ja se okei, pitihän se lähettää aika sellainen määrätietoisesti, että se suostui pyörimään sun muuta. Hyvin se kahdella sutta sieltä, ei sun puolesta, että silloin se kyllä uutena ainakin pelasi ihan niinku pitää ja sitten toiseksi aika paljon kysytty, että toimiko tuo vakio luistoeste tässä ja se on ihan niinku alunperinkin se luistoeste, että se ei ole tuosta lukkoperästä valittanut mitään, että se on ihan samalla, että kun valo välähtää, niin ankkuri putoaa se luistoeste, että siinä ei oikeastaan mitään eroa, eikä oikeastaan apsit tai mitkään vikakaudia sytytellyt tuosta, että sen puolesta se on ihan niinku ok. Mut sitten tosiaan parataan sen kysymyksen, että pitääkö se tämä perä, niin tää on nyt tosiaan, mitä tämä on, 6-7 kuukautta myöhemmin ja 7-8 tuhatta kilometriä myöhemmin, niin katsotaan miltä se nyt näyttää. No niin, eli mulla on tuo toinen rengas maassa tuolla ja tämä rengas on ilmassa ja mulla on vaihevappaalla ja käsijärjellä päällä, eli nyt jos tämä lukkoperä toimisi oikeasti, niin tätä rengasta ei pitäisi pystyä pyörittämään, taas pystyy pyörittämään, se olisi tosi raskas, mutta nyt tää pyörii käytännössä yhdellä sormella, eli se on aivan kulunut paskaksi tuo lukkoperäkonversio juttu tuolla sisällä, niin se on niinku melkein niinku vakioperällä ajas käytännössä nyt, että kyllä se hiuksen hieno ero, meillä on tuo 3.9 farkku tuossa, missä ei ole lukkoperä ja tässä on se konversioketti, niin siinä on se hiuksen hieno ero veto päällä, että kyllä se pikkusen ehkä pitää vielä, mutta niin kuin huomaatte, niin siitä on kaikki esijännityksellä pito ainakin kavonnut, että se luistaa aika hyvin läpi siellä, eli ei se oikeasti enää lumella toimi oikein tuo lukkoperäkonversio tuolla, niin sanoisin, että ei jatkoon tuo lukkoperäkonversio, eli se pitäisi vähän pitempään kuin puoli vuotta kestää. Mä olisin toivonut, että se olisi yhden talveessa kestänyt ja sitten kesällä olisi vaihtanut vaikka uudet levyt sinne sisälle, mutta eihän tuo ainakaan kestänyt yhtä talavia, niin varmaan pitää suunnata tonne Latviaan varastettuja autojen purkaamoiden suuntaan ja koittaa etsiä semmoista 188 lukkoyksikköä tai perää, että saisi tuon konvertoitua oikeaksi lukkoperäksi, mutta tosiaan niin se on nyt tämmöisellä mallilla tämä homma, niin jos ei ole mitään muuta vaihtoehtoa, niin pistää tuommoisen ja korjaa vähän väliä, mutta en suosittelisi pistämään tuommoista. Mutta entä sitten se 4-levykonversio, mikä me tehtiin olla Racing Tipsin tuotteella, niin miten se? Nimittäin nämä 4-levykonversiosetit onkin sitten aivan eri maata kuin tuo avoimen perään lukolliseksi muuttava setti. Meillä oli kesän käytössä nuo perät sekä mun että Petrin autossa ja niissä ei kyllä ollut mitään moitteen sanaa. Ovat kummatkin täysin hiljaisia ja normaaliajossa täysin huomaamattomia. Tai siis oikeastaan sen jälkeen, kun setin mukana tulleen kannen ohensi sellaiseksi, että lukkoyksikkö menee vielä tehtaan speksiin. Mutta kuitenkin pitoa tuossa lukossa on tuolla setillä aivan eri malliin ja ei kyllä missään vaiheessa huomattu, että olisi luistanut perä. Ei edes Petrillä, vaikka kiihdytteli liimatulla radalla 10 aikoja isoilla slikseillä. Tuolla 4-levyisellä lukkoyksiköllä autot kulkee viivasuoraan eteenpäin, eikä yritäkään tempoa mihinkään suuntaan. Ei edes vaikka takaiset pyörii 200 auton liikkuessa kävelyvauhtia.
Eli varttimaalihommiin suosittelen tuota päivittystä ehdottomasti, jos autolla meinaa vielä ajaa normaalistikin kadulla, eikä spooli ole silloin vaihtoehto. Myös drifting-hommiin tuo jäykkä lukko on ihan ehdoton. Ainakin meikäläisen auto on tuolla huomattavasti helpompi viedä poikittain. Ja hyvin se kulki Petrilläkin, vielä vähän kovempiakin vauhtia mitä meikäläisellä. Mutta sitten jos meinaat ajaa pääasiassa grippiä, niin silloin tuo nelilevyinen lukko ei kyllä ole ehkä paras mahdollinen vaihtoehto. Sen nimittäin on sen verran jäykkä, että se meillä ja varsinkin katurenkailla ajaessa tahtoo perä lähteä todella helposti luistoon mutkissa. Varsinkin jarrutuksissa, mikä oli todellakaan hyvä juttu, jos tavoitteena on päästä rataa ympäri mahdollisen nopeaa. Esimerkiksi tässä videon pätkässä kuulee hyvin, kuinka jompikumpi renkaista ulisee ihan normaalisti ajaessa, koska tuo lukko tarraa kiinni niin kovasti. Eli vähintään tuon nelilevyinen pitäisi tehdä 1.5 suuntaisena grippiajaa varten, mutta veikkaisin, että melkein parempi mennä ihan vakiokunnostetulla lukolla siinä tapauksessa.